Okei, no niin. No me taas. Me mennään Canapin hylätyille toimistoille nytten. Se on kuulemma Homo sapiens, joten meitä vähän jännittää. Ja kato, Yritän pitää kameran hyvänä, vakaana nyt. Ja mulla on nyt tässä näin. Tappavaa ase. Jengi, pam. Mä en kyllä tiedä tappaako sitä, mutta toivat vaan. Oho, kamera. Tää on aika siisti paikka. Venä, mitä tässä lukee? This area condemned due to rapidly spreading nature of viral tahissia. Tää mun kamera alkaa olla tosi huono. Kitääks täältä joku? Tää on aika pelottava paikka. Exit. Jaa. Oi. Wow, mikä toi jo? Mene, juokse! Mene vaan! Oi, varoitit liukastu. Ei! Kyllä lähellä. Mennään tonne myöhemmin. Nyt mennään tänne. Oi, varo pudotus. Miksi ihmeestä on tässä? Miten tää on tässä? Missä tää toimisto on? Wow. Mikä helvetti Täällä on on? avainkortteja, kato. Varos, täällä on semmonen robotti myös. Mä kuulen sen. Kato, avainkortti. Päheitä. Miksi tää ovi on? Se on tuolla. Tuolla. Se on tuolla kulmassa. Mennään se ohi. Tänne. Täällä on joku kokoushuone. Näetkö kuin isoina kaikki asiat on? Tää on ihan selvästi Homo sapiensseille. Homo sapiens. Kato tätä. Make money. Au. Source in, Bloodscott ei out, osaa money. dropshipaa. Yes! Both. Turvarobotti, tänne! Taskulamppu pois. Hang in there. Kato, täällä on oikea pina. Oliks nää semmoseikin täällä? Onko? Meidän sukulaisia. Mikä ne saa jalat ja me ei? Kato mikä tää on. Ai. Ai! Mä katon sitä. Mene! Juokse! Tänne näin. Oho! Täälläkin on. No, jatketaan vaan. Voidaan mennä tänne. Mikä tää paikka on? No mä tiedän, mutta... Tää on ovi perässä. Ylös vaan. Painakaa mennä alas.
Wow! Missä me nyt ollaan? Tuolla mikä päällä? Ei. Tuolla on hissikuilu. Tuolla menee semmonen robotti myös. Turvarobotti on tässä. Ovi suli. Oh! Oh my god. Ne juokse! Tule! Oi, varo se tulee! Ei! Ovi kiinni!